piilari rikki toisessa silmästä. Nilujaa katteli ruskaa, ettei piilari kestä. Tämä on nyt tää hippu. Tänne se nyt halus. Hippu puhut. No tuolla. Tässä pienessä tilassa niin paljon tavaraa, ettei tätä niin kuin ei sisäistää silleen yhtäkkiä. Semmonen puoltia. Erittäin mukava omistaja. Kannattaa käydä. Pyhä Nattanen. Joo, Pyhä Nattanen. Se on tuossa Vuotsosta, kun lähdetään ajamaan. Se, mikä teki vaikutuksen hippupuodissa ja sen pitäessä, oli se ystävällisyys, jolla meihin suhtauduttiin. Vaikka oltiinkin aika helposti tunnistettavia renkaanpotkijoita, ikkunasoppailijoita. Sellaisia, jotka kattelee ja kyselee, mutta ei oikein osta mitään. Silti meiltä kyseltiin kuulumiset ja neuvottiin käymisarvoiset paikat ihan kädestä pitää ja kuvien kanssa. Saatiin just sellaista arvokasta tietoa, joka muuttaa yhden tähden hajoillaan viikko Fordissa reissun, ainakin neljän tähden Lapin reissuksi, jolla nähtiin hienoja maisemia, ikimuistoisia nähtävyyksiä, mielenkiintoisia paikkoja, joissa oli omaperäisyyttä, tunnelmaa, jännitystä ja jopa pelkoa. Kuten Oulussa, Euroopan pimeimmällä rannalla, johon me päädyttiin ehkä sen takia, ettei saatu keneltäkään mitään vinkkiä paremmasta valosammasta paikasta, jos semmoista oli Oulussa. Mutta mahtui meidän reissuun muutakin kuin pimeitä rantoja, vilkasta mielikuvitusta ja kuviteltuja oululaisia kaupunginjohtajia. Eikö siis samaan? Nimittäin just Saariselällä meidän viikko Fordissa haasteen nimellä kulkevasta budjettimatkasta mennessä muodostui ihan täysverinen lomamatka. Käytiin syömässä ja kylpylässä. Vihdoinkin meidän arvonne vastaan nyt punainen matti. Pidettiin kädestä ja katseltiin tähtiä samalla, kun nyöltiin Fordin ainoa ruostumattomaa kohtaa. Suupielet vielä erittäin hyvin maustetussa hampurilaiskastikkeessa. Se johtui siitä, että se laihialainen opiskelijabudjetti, jolla me oltiin liikenteessä, kesti kun kestikin aika lailla loppuun asti. Ja se taas johtuu siitä, että meillä oli omat eväät, matkajääkaappi ja jopa meidän asuntoautovirkaa toimittava Fordi pelasi yllättävän hyvin. Ja olihan siinä nyt muutama muukin paikka, joka mahdollisti tämän budjetissa pysymisen. Kuten Tankavaran Kultakylä, joka antoi meidän yöpyöalueellaan velotuksetta. Iltaa kohti alkoi kyllä lomatunnelma hiipua vähän samaa tahtia valon kanssa. Nimittäin kun oltiin aikamme etsiskelty sopivaa yöpaikkaa vesisateessa. Ja ajatus kivan luonnonläheisen yöpaikan löytymisestä alkoi tuntua yhtä epätodennäköiseltä kuin pieni huoltolasku Fordin vuosihuollosta. Semmosta ei vaan tapahdu, mutta etsintä jatkuu. Ja samoin kuvausyritykset bussien mölistessä taustalla. Pois kun videolta. Meillä on yksi paikka enää katsomatta. Kiilopään parkkipaikka käydään tsekkaamassa. Ei löytynyt Kiilopäästäkään meille yöpaikkaa. Nyt on märki. Nyt on kylmä. Rakkaan sui tsekat. Vesisade. Ja nyt hukkuu avaimet. Nyt tää meni ihan pilalle tää loma. No sen verran oli kylmää ja kurjaa, että otettiin suunta takas kohti Tankavaran Kultakylää. Sitähän sanotaan, että routa porsaat kotia ja... Huomenta. Ja onneksi palattiin, koska nyt päästiin maistamaan kullankaivajien aamupala. Ja sanottakoon aamupalasta sen verran, että siinä oli niin paljon makua ja kaloreita, että jos ei sen voimalla saada huuhdottua kultaa ja reippaasti, niin sitten millä. Meillä toki alkoi kotimatka häämöttää. Vesipulloja täyttä. Ja ajatukset rupesi pyörimään siinä, että saadaanko meistä ruskaa kiinni tällä reissulla vai ei. Oikeesti tätä väriä rupeaa täällä olemaan. Me lähdetään justiin väärän. Se on varmaan niin kuin semmoinen ruskahuippu olisi päivän parin sisällä. Ei me huomattu tämmöisiä ollenkaan. Et sä niin kuin ekalla kerralla, kun sä läpikävelet, niin nää murto-osan siitä, mitä täällä on nähtävää. Siinä sitten viimeisiä Tankavaran nähtävyyksiä kuvaillessa. Ja alkoi selkeästi epäilykset hiipimään, että näinköhän se matka heti toiseksi tärkein tavoite jäisi toteutumatta. Tärkeinhän oli se hyvä aamupala. Meillä oli tosiaan jäljellä enää kotimatka, mutta se päätettiinkin hyödyntää ihan täysillä. Ajatus lähdöstä oli silti lievästi vastenmielinen. Sä sovit rakas niin hyvin tänne ruskan keskelle, että kannattaako meidän lähteäkään? Ei, mennä. Kotimatkalle sattuikin aika monta hienoa, mielenkiintoista paikkaa.
Seuraava yllätys. Matkalla, jossa yllätyksiä kyllä on ollut. Tankavaara ja Sodankylän välillä löytyy tämmönen mesta, mikä olisi ollut kiva löytää jo aikaisemmin, mutta hyvä, löydettiin nyt. Tämä on aika siisti. Onneksi me ei löydetty tätä silloin, kun tultiin. Mutta sieltä viikoksi tähän näin, kun oltaisiin päästy niin mihinkään. Niin mä haluan lähteä pois. Vielä yksi yllätys. Kameran muistikortit oli jostain syystä ihan täys koko ajan. En ymmärrä miksi. Ja siinä sitten jossain kohti hävisi mun virallinen esittely tästä aika erikoisesta paikasta nimeltään Madetkosken kyläkoto. Joka oli siis kyläyhdistyksen kyläläisten käyttöön tekemä kota. Kyläkota. Harvinaisen hieno ja hyvin varusteltu. Oli jättikokoista laituria, pukuhuoneet. Pukuhuoneet. Frisbee-golfrata. Ja niin kuin siinä ei olisi vielä tarpeeksi. Täällä on vielä kiekot valmiiksi. Puuvarasto. Niin kuin puut kesken. Tulipaikka tietysti, mutta myös kaasuhella ja akkukäyttöinen valaistus. No, saattahan niitä hienoja ja hyvin varusteltuja kotia löytyy muualtakin, jotka joku yhdistys tai porukka on väsännyt käyttöönsä. Mutta Madetkosken kyläyhdistys ei olekaan väsännyt tätä pelkästään omaan käyttöönsä, vaan avanneet sen kaikille kulkijoille. Kaikille, jotka kaipaa levähdys, tauko, ruoanlaitto, frisbeegolf tai jopa yöpaikka. Sitten mun tekisi ihan tolkuttomasti mieli todeta niin kuin TV-sopissa, että eikä siinä vielä kaikki, mutta en sano. Eikä siinä vielä kaikki. Ja tässä on ensinnäkin matkaparkki tuolla. Siellä on vielä 6 euron matkaparkki, missä saa matkalaistyöpöä ihan naurettavaa hintaa. Siis ihan 6 eurolla saa telttapaikkaa kai enää leirintäalueelta. Oli kuulkaa virkistävä poikkeus, että maailmalta löytyy vielä tämmöistä ystävällisyyttä ja vieraanvaraisuutta. Joten jos olette Kolarin suunnalla, niin poikatkaa. Ja muistakaa Madetkosken kyläyhdistystä isolla tipillä. Meillä matka jatkuukin sitten ruokatauon ja frisbeegolfin jälkeen eteenpäin. Siis te, jotka matkailette pääosin ulkomailla, niin kertokaa mulle miksi. No tää niin nätti. En tiedä monesko pysähdystä on menossa, mutta on ollut niin nättiä paikkoja, että on pakko ollut pysähtyä kuvaan. Kerta toisessa jääkin. Tääkin maisema, mikä tässä nyt avautuu, niin ei tästä niinku huvittaisi lähteä mihinkään. Vielä kun tuo tie olisi jossain muualla, mikä tuossa on, niin joka tapauksessa niin ralli kotiin on alkanut. Se on ollut käynnissä jo hetken aikaa. Mutta ajatus olisi, että ajaisi niin pitkälle kuin vaan jaksaisi, koska tiistai-iltana pitäisi olla viimeistään kotona. Nyt on maanantai, noin 800 kilometriä vielä matkaa. Kyllä mä tiesinkin, että tässä tulee vähän tämmönen, kun haluttiin olla ihan niin kuin viimeiseen asti tuolla. Jos näkisi sen huippuruskan. Sitä nyt ei nähty, missattiin se varmaan päivällä parilla. Mutta tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Tää täytyy tehdä uudestaan. Mutta reissu on ollut hauska, reissu on ollut kiva, reissu on ollut kokemusrikas, rentouttava, haastava, piristävä. Sitä kaikkea, mitä hyvä reissun kuuluu olla. Nyt ostetaan batteria ja ajetaan niin pitkälle kuin jaksetaan. Ylittämässä napapiiriä toiseen suuntaan, Rovaniemi siis, ja siellä on joulupukin työpaja. Siellä on joulupukin kylä, ja se metsä mua kiinnostaisi kans, mutta tässä on vähän semmoinen tilanne, että kello on paljon ja kotimatka on pitkä ja kivinen. Me ei jäädä enää näitä kuvaamaan, oltaisi tästä nopeasti vähän otettu, mutta ovet on turhan paljon lukossa. Näin tarkennuksena, niin mä olisin jo lähes kotiin, mutta mulla on tässä tämmönen pieni 156 senttinen ongelma. Tuo. Tää on ihan villinen joulusta täällä. Tuo.
Sitten tässä kävi vielä silleen, että se 156-senttinen, sitä ei ole nyt missään. Tumma suklainen paahto, kahvi, kylmenee autossa parasta aikaa. Hyvin meillä on reissu mennyt, ihan niin kuin sovussa ollaan pysytty tähän asti. Ei näy missään. Siinä on jo edetty kuvaus laiskuudessa vähän pidemmälle. Tossa autossa. Kuski ajaa rauhallisesti ympäri tässä näin ja toinen roikkii kameran kanssa ikkunasta tälleen ja kuvaa liikkeessä vaikka. Paljon tehokkaampaa, silleen meidänkin olisi pitänyt hoitaa. Jaha, arvokkaa kuka tulee. Taas se lähtee. Saattaa olla, että mä joudun anoa lisää loma-aikaa. Joskus mä laulan tässä odotellessa sitten joululauluja teille. Kyllä. Jonkun on kärsittävä mun kanssa. Ei, nyt se vissiin tulee. Vähän teillä kävi munkki. No 300 kilometriä ollaan tultu tällä reissulla. Trippimittarin mukaan 644 kilometriä jäljellä. 7 tuntia 18 minuuttia. Tuntuu aika raskaalta jo nyt. Kyllä niitä seutuja, missä yhtään tykkää sitä autohajoista tai jotain. Olisiko tuota pitänyt sanoa? Aika mielenkiintoinen. Tiedätkö niitä elokuvia, kun yhtäkkiä tuosta sumun läpi juoksee joku semmoinen? On hiljaa. Me et taas pelottu. Tiedät, mulla on vilkas mielikuvitus. Vähän vajaa yksi yöllä. Ollaan koettu metsästä auki olevaa ABC:tä. Ei ole löydetty kuin tommosia. ABC. On kaikki ollut kiinni tässä matkalla. Tultiin siihen lopputulokseen, taitaa suoraan kotiin asti. Muljataan auto tässä justiin, niin siihen malliin, että saadaan sitten vaan välttämättömät kannettua sisälle ja nopea suihku ja nukkumaan. Se olisi niin kuin toimintasuunnitelma. What if we lose the lead we had gained? What if we...